Antialanlahdella kunnostetaan lintuvesikohdetta sekä perinnebiotooppia. Keväällä hanke kunnosti Hovilan laidunten aitausta laiduntamisen tueksi. Laiduntaminen estää heinittymistä ja pusikoitumista. Laidun alueella on luontotyyppeinä kosteaa suurruohoniittyä ja hakamaat ja kaskilaitumet luontotyyppiä, jotka ovat häviämässä Suomesta rantalaiduntamisen vähenemisen vuoksi. Hovilan maanomistajan naudat ennallistavat aluetta tulevinakin vuosina. Antialanlahden vesikasvillisuutta niitetään hankkeessa vuonna 2023. Ranta-alueet kuuluvat Natura-ohjelmaan, joten toimenpiteet suunnitellaan huolellisesti. Talvella lahden pohjaan ruopataan väylää, jota pitkin niittojäte tuodaan kuljetukseen ja samalla käsitellään rantaruovikkoa koneellisesti. Toimenpiteet parantavat lintujen lisäksi myös muun muassa korentojen ja putkilokasvien elinympäristöä. Puhdistamon lampi on monimuotoinen lintukohde pienestä koostaan huolimatta. Lammelle rakennetaan pesimälaatikoita ja mahdollisesti pesimäsaarekkeita. Ranta-alueen pusikkoa raivataan ja heinikkoa murskataan hoito- ja käyttösuunnitelman mukaisesti niin, että linnuille aukeaa yhteys avoimille alueille lammen ympärillä.